Tulin AMI-keskuksen avajaistilaisuuteen. Olen todella iloinen, että tänne on näin moni tullut paikalle. Kyseessä on uuden magneettikuvauslaitteen hankinta ja AMI-keskuksen remontointi niin, että on saatu uusia tiloja käyttöön. Ja Helsingin yliopisto on ollut tässä kanssahakijana ja erityisesti Kimmo Alho siinä ollut toisena hakijana Suomen Akatemian suuntaan ja Helsingin yliopiston suuntaan. Hienoa olla päästä mukaan julistamaan tätä uudistunutta AMI-keskusta. Tämä on yksi näitä Aalto-yliopiston ja perustieteiden korkeakoulun ylpeyden aiheita. Ja niin kuin Simmo tuossa kertoi, niin se on osa suurempaa neuroimaging-infrastruktuuria. Ärsykkeenä esitetty elokuva. Tässä on koehenkilö 1, 2 ja 3. Ja menetelmällä, jossa on luotu malli kullekin koehenkilölle yksilöllisesti, ja sen mallin avulla ennustettu, mikä elokuva parhaiten sopii tähän katseltavaan elokuvaan. AMI-keskuksessa on 3 Teslan magneettikuvauslaite, ja se on samanlainen magneettikuvauslaite, mitä on sairaaloissa. Se, mikä siinä on erilaista, on, että meillä on myös ärsyke- ja monitorointilaitteistoja siten, että me voidaan tehdä toiminnallista magneettikuvausta ja valvoa koehenkilöä ja antaa erilaisia ärsykkeitä ja pyytää erilaisia vastauksia. Tämä laite on varattu perustutkimukseen ja sillä tehdään nimenomaan toiminnallista magneettikuvausta, rakenteellista magneettikuvausta, valkean aineen ratojen tutkimusta ja sillä on mahdollista myös tehdä spektroskopiatutkimusta. Se on useiden tutkijaryhmien käytössä. Siinä on viime vuonna oli 135 käyttäjää ja 4 huippuyksikköä muun muassa osallistui sen laitteen käyttöön. Tämä oli yhteishanke Helsingin yliopiston ja Aalto-yliopiston kesken ja suurin osa rahoituksesta saatiin Suomen Akatemialta FIRI 2010 hausta. Ja nyt tämä uusi laite on uuden sukupolven 3 Teslan laite, jossa me välittömästi saatiin lähes tuplamäärä signaalia käyttöön. Sen lisäksi tätä laitetta voidaan päivittää. Rauta- ja softakehitys on edelleen voimakasta tällä alueella. Tämä AMI-keskuksen magneetti mahdollistaa erityisesti ihmis-MRI-tutkimukset Aallon kampuksella tai pääkaupunkiseudulla yleensäkin. Psykologeille tämä on tärkeää siksi, että tässä saadaan päiväaikaista magneettiaikaa käyttöön, koska ihminen on päiväeläin, niin aivojen toiminta on paras tutkia päiväaikaan. Mutta sen lisäksi tämä mahdollistaa itse asiassa minkä tahansa magneettitutkimuksen tekemisen. Se voi olla muutakin kuin aivotutkimusta, vaikka suurin osa käyttäjistä on aivotutkijoita. Lisäksi on tehty joitain rakenteellisia kuvauksia muista kohteista kuin aivoista, mutta kuitenkin yleensä ihmisistä. Et periaatteessa tällä voisi tehdä myös materiaalitutkimusta. Tällaisessa ihmisten toiminnallisessa kuvantamisessa tämä 3 Tesla on selkeästi vielä valtavirtaa ja erittäin tärkeä laite. Ja verrattuna näihin ultra laitteisiin, niin tämä on käytettävämpi, eli me päästään paljon nopeammin alkuun. Ja ihmisen ei tarvitse olla aivotutkija pystyäkseen tekemään tutkimusta täällä, että kaikki, mihin MRI-kuvausta tarvitaan tutkimuskäyttöön, niin kaikki semmoinen tutkimus voidaan tehdä täällä, jos vaan löytyy sopiva kela siihen signaalin mittaamiseen.